Kiinaisen Silkkitien tärkeimpiin kulttuurikohteisiin kuuluvan Kashgarin vanhan kaupungin purkutyöt etenevät. Kiina perustelee muun muassa Euroopan parlamentin arvostelemaa kaupungin osittaista purkamista rakennusten huonolla kunnolla. Monet asukkaista uskovat, että hankkeen tavoitteena on uiguurienemmistöisen Kashgarin kiinalaistaminen. Kari Alverin raportti Kashgarista. Idän eksotiikkaa Kiinan villissä lännessä. Rakkaudesta kertova laulu voi olla uusi, mutta uiguurinaisen tanssi ei vuosisatojen saatossa ole muuttunut. Ympäristö sen sijaan on uiguurikansan historiallista keskusta. Kashgarin vanhaa kaupunkia ollaan panemassa maan tasalle. Kiinan hallitus perustelee hanketta talojen huonolla kunnolla. Ne, jotka haluavat, voivat rakentaa talonsa uudestaan maanjäristyksen kestäväksi tai muuttaa hallituksen tarjoamaan kerrostaloasuntoon. Kaupungin pinta-alasta jää jäljelle 15% ja siitäkin osa aiotaan tehdä jonkinlaiseksi turistirysäksi. Käsitöitään kauppaava uiguurirouva aikoo kaikesta huolimatta jäädä, eikä päätös kaduta. Kashgarin vanhaan kaupunkiin kulminoituu oikeastaan koko Kiinan Xinjiangin politiikka. Vaikka muutama kortteli säilytetään ja muutetaan jonkinlaiseksi uiguurikulttuurin eläväksi museoksi, mikään ei enää pysty korvaamaan jo tuhottua kaupunkia. Monet epäilevätkin, että hankkeen perimmäinen tavoite on uiguurikulttuurin tuhoaminen ja Kashgarin kiinalaistaminen. Katkeruutta aiheuttaa myös se, ettei läheskään kaikilla ole varaa rakentaa taloaan uudestaan. Tuolloin ainoana vaihtoehtona on muutto tänne kaupungin laidalle rakennettuun lähiöön, onnellinen puutarha nimeltään. Uiguurien hiljaisesta vastustuksesta huolimatta